Kymenlaakson taksi, hyvää päivää. Olen kanssakulkija. Olen arjen apu joka hetkeen. Tien päällä aamusta iltaan ja myöhäiseen yöhön. Ja korvaamaton, kun on tilanne päällä. Aina me jonnekin olemme matkalla. Kohti uutta ja tuntematonta. Mutta tällä reissulla mennään aina turvallisesti eteenpäin. Tutussa seurassa tai uusien ystävien kanssa. Olen läsnä siellä, missä sinäkin. Läpi arjen kiireen ja juhlahumun. Kaikissa niissä hetkissä, joista tulee muistoja. Elämäsi tärkeimmissä kohtaamisissa pidä aina mielessä. Sinulla on joku, joka jakaa matkan kanssasi. Emme voi tietää, minne huominen meidät kuljettaa, mutta se jo tiedetään, kuka kuljettaa. Ja kun maailma on nähty, tuon sinut takaisin kotiin turvallisesti. Minne vain kyytiä tarvitset, Kymenlaakson taksi.